J. Karjala. Vesa-Matti Loiri. Simo Silva. Antti Tuisku. Mä tiedän, kuka se on. Hän on. Vesa-Matti Loiri. Vesa-Matti Loirin 13. studioalbumi Ivalo ylsi viime vuoden toiseksi myydymmäksi levyksi. Vespun levy vietti Suomen virallisen albumilistan kärjessä 2 kuukautta. Ihmisen ikävä toisen kiitos. Uno on numero 1. Mä haluan kiittää ensinnäkin levy-yhtiöä, hienoja ihmisiä, jotka on antanut mulle mahdollisuuden ja rauhan tehdä töitä omaan tahtiin. Sitten mä haluan kiittää niitä ylivoimaisesti hienoja soittajia, joita Suomessa on paljon. Mä oon saanut tehdä aina hyvien soittajien kanssa. Sitten mä kiitän myös isä ja äiti, jotka aikoinaan teki minut. Kiitos. Onnittelu Teemo Patsaasta, Vesku. Kiitos. Tää on ihanaa. Hei Vesku, kumpi on haastavampaa, ottaa kiinni sisäsyrjä rankkari vai A.V. Yrjänän teksti? A.V. Yrjänän teksti on erittäin hieno. Se on vaikea, mutta kyllä sisäsyrjällä ammuttu rankkari pitää saada kiinni. Se pitää vaan saada kiinni. Kansa rakasti Johnny Cash-henkistä Ivalo-albumiasi. Ja hillitön suitsutus, platinalevy, mitä muuta siitä jäi artistina käteen? No se oli hieno työskennellä. Me saatiin työskennellä rauhassa Pikkaraisen Hannu ja Jippo Maurasen kanssa. Ja saatiin siellä Inarijärven läheisyydessä tehdä rauhassa. Ja siitä jäi käteen kyllä se päällimmäisenä, että miten paljon hienoa lyriikkaa suomalaisessa. Ei tarvitse enää lähteä Leinon kautta välttämättä ammentamaan, vaan suomalaisessa rock- ja pop-musiikissa on niin hienoja tekstejä, että kun niihin enemmän tutustui tuossa tämän levyteon yhteydessä, niin hämmästytti. No, koska kansa on näin innostunut myös asiasta, niin eikö olisi syytä heittää jatkoa tulemaan? No, eikö se Inari vielä tehdä? Inari vielä tehdään, mahtavaa. Sut muistetaan myös, olet piirtynyt, sieltä tulee. Milloin on viimeksi huudeltu näin paljon ympärillä? No, eilen. Eilen huudeltiin. Mä pelasin Evolution Pro Soccerin ja Chelsealla menin perkele häviämään. Oi! Sä oot piirtynyt myös Suomen kansan alitajuntaan monenlaisina hahmoina. On Uunoa, Tyyneä, Auvoa. Jos pitäisi palkita yksi näistä hahmoista, niin kelle antaisit patsaan? No kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä Uuno ehkä sisältää eniten mua itseäni. Kansa on samaa mieltä. Tämä vuosi on selvästi Lordin ja Loirin. Hei, mutta mitä ihmettä sä, Peltsi, siellä teet? No et sä nyt näe.